No niin, siinä on. Sillä on ruskistettu nakit, sipulit. Tähän otettiin vesi nyt kiehumaan. Sinne me kaattaa pari tämmöstä lihaliemikuutiota. Sinne. Ja toinen lihaliemikuutio. Annetaan siinä kiehua. Tässä on nyt kuurettu perunoita. Vielä porkkanoita tuossa kuorittaan lisääs. Joo, nyt minä olen lisännyt sen sekkaan. Kolme porkkanoita pilikkonu. Sitten laitetaan mustapippuri rauhetta. Ja siellä on nyt perunat ja porkkanat lähtöön kiehumaan. Ja tämmönen 15 minuuttia kun on kiehunut nämä, niin sitten lisätään nuo ruskiset. Nämä on niinku ruskistettu sitten nokit ja sipulit, niin ne lisätään sitten sen jälkeen. Siitähän tullaan sitten nakkikeitto. Nyt mä annetaan tosiaan kiehua sen 15 minuuttia ja suunnilleen ja sitten lisätään nuo sekkaviinsis. Ja minä olen tähän laittanut kaksi isoa sipulia. Tuota ja kolme porkkanata, kymmenkunta perunata, paketti nakkeja, kaksi lihaliimikuutiota, sitten mustapippuri jauhetta tai rouhetta. Ja tästä tullut aika iso annos, tästä syö iso porukka sitten. Että sen mukaan tietenkin, että jos yksi assu, niin sitten voi tehdä pienen. Minähän olen itse joskus tehnyt tätä nakkikettoa. Kaavan sitten niin kanssa videolla. Vaikkahan makkaraita on. Käytinköhän minä silloin makkaraa. Se on ihan sama nakkia tai lenkkiä. Nyt on nakit lisätty sinne. Tuommoiset oikein ruskistetut nakit. Siinä annetaan nyt kun nakit on lisätty niin vielä jonkun aikaa kiehua. Tuota, sittenpä nakkikeitto alkaa olla valmis. Otetaanpas makuutesti. Etiköhän lietä tuosta. Perkele, sehän mennään huuruun koko kameralla linssi. Oh. Ei voi muuta sanoa kuin on. Viis katta viis. Näin syntyy maakas nakkikeitto. Joo. Täällähän sitä taas ollaan. Minäpäs näytän niin. Tämmösen homma. Tämä on niinku tämmönen älykello. Niin tuota. Tämä on ihan kätevä, kato kun kalassakin oot, niin ei tarvitse puhelimia ruveta kaivamaan taas, koska tämän kautta pystyy sen puhumaan. Eli sehän linkattaa vaan niin tuon puhelimen kanssa Bluetoothilla yhteen ja joku soittaa, niin sä pystyt tämän kautta puhumaan, vastaamaan. Ja tällä pystyt myös soittamaan. Tiedä näkyy sitten sinun puhelimen osoitekirjat ja muut. IP:stä tilasin, tämä ei maksanut kuin $9. $20 olisi pitänyt oikeastaan ottaa se versio. Mihinkä sä SIM-kortin laitettu, niin siinä olisi voinut laittaa toisen SIM-kortin. Ja sitten sillä pystyisi niinku itessään soittelemaan omalla kortillakin. Mutta tuota. Ja se nyt on $9, että vaikka se hajios, niin Kiinan vähe, niin se ei haittaa nyt mitään, että sinne nyt ei hirveästi meneetä. Joo, minä katson vaimolle sanoa, niin vaimo soittaa nyt tähän, niin tuon jäätteli. Soittaa tähän kello, niin oli puhe, että se ei tarvi puhua mitään. Mutta vastataan silti ja kysytään jotain. Kysytään jotain. Se ruppaa sitten tämä ja puhelin saavat yhtä aikaa.
Vaimo! Katsotapas! Halo? No niin, vastasitko sä siihen kuitenkin? Hei hei! Hei hei! Tää noin se toimi. Ja sen kuului, vaikka sä pitäisit tiellä niinku kello tiellä asti, niin se kuuluu ihan selvästi sen iän ja tuota puhe tänne ja sinun puhe kuuluu sinne. Kannattaa tuommoinen, jos tuota niin IP:stä tilata, niin siellä on monenlaisia niitä, mutta ne ei ole hinnalla pilattu, että $5-6 $20 sillä hintahaarukalla. Mutta opetellaan näihin kuvien tunnelmia. Moi, Pottukoiran kanava, se on tosi hyvä, vaikka mä en tiedä kuka se on.